No niin, tervetuloa taas kaikille, niin kuin näette, se on klapa tällä jäljellä, joo, Mission Pack jatkuu, tää on taas paljon pyydetty, milloin jatkuu, Mission Pack, milloin jatkuu, se on täällä taas, terve. Ja taas ensimmäinen homma, auton kasaus, koska ei oo paska keikka nyt tullu, pitäis viedä tuo puukeikka myös, tai laittaa ne puut valmiiksi tää puukeikkaa varten. Eli joo, nyt on tässä Mission Packissa tämmönen vaihe, että nyt tässä pitää odotella keikkoja, että saadaan tienattua rahaa ja mitäs muuta sä piti tehdä? Niin kasata auttoa, et sä muuta oot tekemistä nytten vielä. Eli lyhyen tää etupäätä vähän kuntoon tässä ja sitten sen jälkeen saa nähdä jääkö tähän aikaan, täällä on kohta ilta. Täällä on varmaan nyt, onko tämä nyt aamu vai ilta, kun täällä aurinko paistaa, minä en tiedä. Ja mutta joo, jos tulee yö ja jokke soittaa, se on haettavaa taas sitten. Mutta tietenkin tässä on aamu nytte. Okei. Osaat kiinni. Ja mä nyt tiedän, että tämä kasaus ei ole kaikkien mieleen, mutta tämä on mission pack, että sä tehdään kaikki, mitä pitää tehdä, niin auton kasaus liittyy siihen myös. Ei voi mitään. On hidasta kyllä. Hidasta ja puduttaa vaan tämä osio. Jopa minunkin mielestä. Laitetaan tuolta tuo kiinni. Okei, se on siinä. Ja sitten nyt soi puhelin. Hetkinen, kuka soittaa? Hyvä, että soi puhelin ylipäätänsä. Hei, jes! Kaivo on täällä, kyllä. Heti. Joo. Sitä saatiin jakson loppu, ehkä kontenttia, paskakeikkaa. Radio päälle. Saa vähän taustanauhaa tänne. Ja sitten laitetaan kiinni seuraavaksi. Tässä on kyllä niin paljon kasattavaa, että se menee ikä ja terveys. Jos yhtäkin auton kanssa saisi tähän jaksoon, niin tulisi 2 tunnin mittainen jakso. Eikä se ole vitsi. Muotoinen ulos. Nuo laitetaan kiinni tänään vielä. Okei, laitetaan nuo kiinni. Mennään niinku osa kerrallaan pikkuhiljaa, et sä nyt kiire oo tälle. Olisi vaan hyvä saada niinku valmiiksi tämä auto sitä varten, että saadaan tuo sitten sinne korjaamolle rungon oikassuun ja viimeistään valmiiksi, niin sitä kun jokke on saatu muutettua sinne. Joo. Okei, on vähän muuten rutussa tuo. Voi vitsi. Näyttää pahalle. Okei, joo. Vai ei voi mitään. Löysälle ne jää olevina, mutta ne on kyllä kiristetty. Joo, toinen puoli samalla myös. Se jäi tuonne, okei. Eikö vaan, ne nyt tällä viikolla tulee tässä mission packista normaalisti, koska nyt se vanhan saveen tai se vanhan summerkarin testas on päättynyt käytännössä. En tee sitä videosarjaa erikseen, koska se on niin yksi toikku, siinä oikeastaan mitään tekemistä, niin nyt sitä riimisarjan tein ja se loppuisikin ihan just tässä loppumaisilla on jo. Ja tuo äänitaso. En tiedä, mä kuulin täällä varmaan harhoja. Joo, sitten nuo kiinni tuolta. Eipä saata unohtaa. Näin. Onko hauskaa katsoa tällaista? Ihan varmasti on. 5/5. Auto voisin kasata sille ulkopuolellekin, että nauhoitan, mutta sitten tämä missiopakin idea vähän kärsii siinä. Koska voisin hyvin huijata. En kyllä huijas, mutta voisi huijata silti. Nyt kasataan kaikki tätä videolla. Ehkä muutama osa luku ottamatta. Ehkä nuo pelit voi laittaa sun muut ehkä sitten ulkopuolella, ettei nauhoita. No voi nyt perse. No meni ihan se kiinni. No noin, se on siellä. Sitten vielä viimeinen. Eiku hetkinen. Mä laitoin ne, okei. Sitten vaan ne tatit tuolta, mitkä onkaan kiinni. Taas soi muuten puoli, jes. Nyt alkaa tulla paskakeikkaa kunnolla. Jes. Halo. Samppa soitti silleen. Kiitoksia Sampalle. Kiitoksia rahoista niin saakelisti.
Joo, eli kohta lähdetään sitten kaivohommiin. Tänne ei tehdä muuta kuin tämä homma ja sitten kaivot sitä alta pois. Sitten ollaan päässyt tarpeeksi eteenpäin. Sille, että on tyytyväinen. Tässä oikeastaan enempää voi tehdäkään edes. Hetki, niin mä sen laittoi se toisen. Minnekä se nyt jäi? Hei! Hyvä muisti mulla, mutta lyhyt. Mä menikö se tänne jo? Ei mennyt. Mihin mä sen viskasin perhana? Ei oo tuossa alla, ei oo täällä alla. Tässä kun höpöyttää taas siinä kaikki menee ohi mitä mä teen. Ja jossain se oltava täällä, eikö se mapin läpi kat tippunut? Menikö se tänne? Ei mennyt, voi vitsi. Mihin mä toki kippasin se? Ei oo auto alla niinku näin, eikö tuossa? Okei, okay, löyty. Oli tuonne niinku maasta tullut tuohon maahan. Ja mikäs tuo oliko ollut, enpä muista, olisiko ollut 11. Testi. Ei ollut 12, onko? Se oli se kyllä. Ja sitten mutta jännittää, onko rekassa polttoainetta miten paljon? En muista ulkoa, että onko sitä tankattu ees. No, mennään kahtomaan. Joo, on siinä täystankki, kiitoksia, huhhuh. Tai melkein täys. Hei, mikäs kassi täällä on? Täällä tuo vie tonne sisälle, en muista mikä tämä on. Mitä varten tämmönen täällä on? Täällä varmaan voi olla, että täällä oliko mitä mehupulloja. Ei ollutko? Eikö niin, mä ostin nuo, okei. Okay. Taas soi puhelin, oi hitto. Ja taas on kaivo tän kylällä, joka puolella mappia, okei. Okay. Siistiä, siistiä. Sitä lähettää. Jaahas, mä en saakin, että ei starttaa ollenkaan tämä. Miks mä rattikka käänny? Ah, mulla oli taas näitä näppäjä, mitä ne pintattu, hienoa. Kiva homma, ne nollaantuu. Ja näin sitten klapa lähtee liikkeelle. Oi oi oi, mikä naakka saakeli. Ja ketkä vielä tiedän, niin se vanika on pauki vielä tässä paossa, niin se on avattu lauantaina. Nyt tässä helmikolussa on mahdollista sitä kauppaa, koska kaikki ei tiedä, että se on auki. Siellä on kauppa avattu ja siellä on paljon tuotteita lisätty. Nyt vetoketuhupparit viimeisimpänä tulossa uusia tuotteita jälleen ja näin. Viime jakso on vähän sitä paasasia, kun tuo porukka sanoi, että on tilannut, mutta mä näen, että ei ole tilannut kuitenkaan mitään, niin sitä ihmetteltiin viime jakso, että miten se on mahdollista, että miten ne kehtaa sanoa, että on tilannut, mutta ei ole tilannut, kun mä kuitenkin näen. Joka tilauksen näen, että mistä päin Suomeen ja summannaan ja kaikki siitä. Ja näin niin minuutin tarkkuudella myös on tilattu se tuote. Nyt on tuotteita mennyt silleen ihan kohtalaisesti kaupaksi. En oo silleen pettynyt, oon ihan tyytyväinen nyt jo. Nokin riittäs. Voitto on tullut ihan kivasti silleen, että siihen työmäärään ja mitä mä nyt eteen tein, niin on saanut siitä tavallaan palkan. Nyt tavallaan tässä kaikki mitä nyt eteenpäin myydään, niin kaikki vaan niin sitten ne on vaan lisää plussaa siihen. Joo. Mä saattaa radion päälle. Totta kai paskat housussa vaeltaa perhaanaa. Elää tulee. Ei tullu. Eikö tässä latoautokin mulla? Voi hitto, tuo pitää ottaa kyllä mukkaa tosta. Mä unohdinko latoauto. Tuostahan saa hirmu rahat hitto. Tässä alkaa muisti virkistyä pikkuinen, kun nyt on vaan se ongelma ollut tässä, kun mä oon pelannut tota Riimissä pelasin sitä uutta savea. Sitten aloitin Riimissä toisessa saveista vanhasta summerkaarista. Tässä on ihan se kasi ollut, mitä mä nyt on, kaikissa näissä saveissa tehnyt. Sitten aina silleen muistella, että mitä on tapahtunut, en tätä sääntöäkään välttämättä koen muista, että ei saa laittaa mitään seiniä läpi, ikkunat läpi. Vähän kun mä pelaan iltaisin Riimissä summerkari on mitään sääntöistä, mä pelataan päivisin tätä ja on säännöt. Tosi vaikea muistaa ne.
Okei, eikö se liiku mukaan? No liikkuuhan se. Mennään tästä läpi. Nyt tästä voisi melkein suoraan tuonne korjaamolle mennä. Korjaamolle sitten jättää tämä lato löydy sinne ja tyhjentää sen sampan siitä. Sampan kaivo imeä tyhjäksi. Mutta joo, nähdään sää perillä sitten. Nyt tässä on turena ottaa tajaamista tämmönen hidasta. Joo, täällä ollaan nyt korjaamolla ja olipa kuule pitkä matka 2-30 ajella, niin huhhuh. Mutta joo. Tässä kiitos seissu ja tullaan näköjään renkaat valmiina. Oi hitto, jes. Täydellistä. Kiva, että nyt saattiin renkaatkin. Saahan tästä hirmu rahat vielä kaupan päälle. Reetari on kohta rahaton mies. Paljon tulee, aina 10 000 ja 3 200. Aika köyhät rahat, mutta nämä tarvitaan leimalle nämä renkaat. Sitten tarvitaan myös rallirenkaat vielä. Hyvä, että ensimmäinen rengassetti on valmis. Nuhan ne GT-mallit, mihin lyötiin nämä kombrikoprat päälle. Laitetaan renkaat kyytiin. Noi varovasti vaan, että ei... Joku hetkinen, joo. Niin varovasti tää menee tuon seinän läpi. Noi. Ja sitten tuossa on samppa varma. Samppa iska, joo, paikalla. Se otetaan kaivo tyhjäksi äkkiä tuosta... Samalla, kun ollaan täällä paikan päällä. Hirmo janookki, mutta onneksi on täällä kaljaa vähän. Helvottaa, onko sulla röökiä? Katsotaanpa kohta. Ole röökiä! Jees, aika vähän kyllä. Tässä me eikin mennyt tuonne kylälle hakemaan polttoainetta ja röökiä. Noniin, ensimmäinen kaivo. Tähän savveen aina yhtä ihanaa. Sitten kun säiliö tämmöistä ärsyttää, kun ei saa mihinkään kipaattua niitä. Ilman, että tulee sanktioita, täällä lähtee rahoja pois. Moi. Se on siellä se poikanen ja... Nyt sitten... Tuo kulman laulu. Kivaa. Tämä entelee sitä, että mä paska kaivoon kohta. Ei ollut aikaa kyyneliin. Hyvä biisi, mutta samalla yhtä aikaa paska. Sitten otellaan, ihmetellään. Tässä on tämä uusi päivitys tullut joku aika sitten, että tähän ei saa jättää autoa tähän ovelle. Muuten vissiin Fleetari kaataa sinne tuohon katolleen, ellei väärässä oo. Ei jättäkö tämä ove ettei yöksi autto, jättäkö se satsumaan tähän, kun tulette huoltoon. Tähän näin. Siinä on se verkukki, saisiko sen lainaa mutta otettua, katsottaa. Riittää varmuuden vuoksi kahtoo. Joo, kyllä, jes. Täydellistä. Ja sitten taas ihmetellään tässä, hypitään paikallaan. Pumppu on niin hidasimemman paskat. Mutta joo, on tämä kyllä aika iso urakka tämä save. Me mission pack on, mutta tämä on tavallaan kaikki alusta loppuun asti. Pitää itse tehdä. Tämä on tosi pitkä save. Tulee varmaan tässä 50 jaksoa tyyliin. Eli porukka varmaan siihen mielessä kyllästyy tähän koko hommaan jo. No niin. Kiitoksia. Nyt on 10 000 rahaa, se kyllä lävittää mieltä kivasti. Joo, et ois tehnyt iteen nopeasti, kyllä mä sen uskon. No joo, mitäs sitten? Pitäis kylälle päästä. Joo, ehkä mä en kylälle suoraan, kun siellä kuitenkin kylällä on se yksi kaivo myös. Niin tästä jää kylälle, niin... Sitten jatkaa sieltä ensi kerralla tyyliin. Pitäis kyllä ottaa kirjekuori. Ne vie Teemulla uusi tilaus, eli mä sitä on vedin, mä en muista kyllä. Yhtään kun mä mittaa tilaa. Tai taisin mä sen uskon saa tilata sinne, ehkä. En oo kyllä yhtään varma. Joo, painetaan kylälle. Vyöt kiinni muuten pajat. No ees mennyt ekalla, kivaa. No, mutta eipä paljon silleen tänne oikeastaan muuta oo. Nyt tuli vähän tämmönen välijakso taas. Ei oikeastaan tehty mitään erikoista. Ei varmaan tehdä ensi jaksoa mitään erikoista, koska nyt tässä mennään. Mitä pitää tehdä tehtäviä. Osa on tylsiä, osa ei joku mielestä.
Mulle kyllä kelpaa kaikki, mutta varmaan osaa suuttua, kun mä tällä tyhjinen paskakaivoja avaan. Niin toimipa nyt, Romo. Nyt toimii hyvää. Elikkä jatketaan sitten ensi kerralla. En tiedä mikä päivä nyt on. Tämä kun tulee, niin on keskiviikko tietääkseni. Ja no viimeistään varmaan jatketaan perjantaina. Ja nyt tähän kohtaan voisin varmaan tehdä tätä. Tänään perjantaina tulee riimi ja se on välipäivä mulla. Pidetään yksi päivä väliä, niin ei sitten palaa klapaa loppuun. Näin. Ei palata sitten. Kiitoksia kaikille tästä ja oli ehkä joku mielestä syysjakso, mutta itse tykkäsin, koska sain hommaa eteenpäin aika paljon. Joo, palataan. Se on morjens! Ai että kun on hyvä. Paskas housusta vaikka, leipä ei odon kautta.